Moikka! Tervetuloa Kauneustupen kanavalle. Minä olen Maria ja mun kanava on Maria Glow. Ja tänään olisi tarkoitus tehdä tämmönen perhosaiheinen meikki. Ja ihan tälleen niin kuin kevättä ajatellen, vaikka siis lunta sataa tälläkin hetkellä täällä. Mutta jotenkin mulla on nyt sellainen tosi kevät fiilis ja semmonen tekee mieli tehdä tosi paljon jotain värikästä meikkiä ja sen semmoista. Niin nyt olisi sitten tarkoitus tehdä tällainen hyvin keväinen ja värikäs perhosmeikki. Joten siihen tutoriaali nyt tässä. Ruvetaan sitten tekemään meikkiä. Ja ihan ensimmäisenä totta kai aloitetaan tuolla ihon kosteutuksella. Mulla on tässä ihan ensin kosteuttava kasvovesi. Tää on Missan Super Aqua Ice Tear Toner. Ja tästä mun ihonhoitorutiinistahan on sitten juttua siellä mun blogin puolella. Siellä on ihan koko ihonhoitorutiini kyllä sitten niinku katsottavissa. Ihan kaikkia vaiheita siinä ei olekaan. Eli esimerkiksi tää Omorovitsan kosteuttava suihke on ottanut tän käyttöön ihan vasta hetki sitten. Ja tää on aivan ihana. Tuoksuu hyvälle ja kosteuttaa ihanasti ihoa. Ja sit sen jälkeen laitetaan vielä sit toi kosteusvoide. Sitten laitetaan luminärin pohjuste. Mulla on Urban Decayn Eyeshadow Primer Potion sävyssä Eden. Eli tää on semmonen niinku ihonsävyinen. Ja tätä on nyt oikeastaan niinku aika ahkerasti käyttänyt. Mulla on ihan se originaali kans tuolla niinku käytössä, mutta vähän harvemmin tulee sitä käytettyä, koska tää on kuitenkin mukava, kun tää peittää ja tasoittaa tuota luomea tosi hyvin, niin tällä saa sen niinku luomen ihonsävyyn sitten tosi tasaiseksi. Sitten laitan vähän sen puuteria siihen pohjusten päälle. Ihan siis todella pienesti, koska mulla tulee siihen nyt vielä sitten vähän niinku toinen voidemainen pohjuste. Eli laitan tätä Make Up Storen High Tech Lighteria sävyssä Platina. Eli tää on semmonen niinku helmiäisvalkee. Ja tätä on sitten tarkoitus pistää kans vähän noille luomille. Tää tekee semmosen mukavan tahmeen pinnan, mihin on sitten helppo laittaa sitten noita pärejä. Eli otan seuraavaksi valkeita luomiväriä. Ja tää on Sleekin Eye Divine Ultra Mattes V1 paletti. Eli täällä on tämmösiä ihania kirkkaita sävyjä. Täällä on tämmönen valkee. Ja sitä laitetaan sitten tähän luomelle. Ja valkea luomiväri on sen takia tosi tärkeä, että kun laitetaan kirkkaita värejä, niin sit se ihon oma sävy ei pääse tavallaan niitä värejä sitten niin kuin muuttamaan. Et esimerkiksi jos laittaa sinistä ja iho on hyvin keltapohjainen, niin se aika helposti lähtee taittaa semmoiseksi vihertäväksi. Ja muutenkin ne sävyt saattaa sit näyttää vähän semmoiselta tunkkasilta. Niin sit kun sen tekee tämmösen valkean pohjan, niin sitten ne värit on semmosia paljon kirkkaampia. Sen takia nyt laitetaan tänne valkeaa luomiväriä. Seuraavaksi otan tästä samasta paletista täältä ihan tätä vihreätä. Ja otan sen tommosella pienellä siveltimellä. Mulla on tässä tämmönen Duroin, tämmönen oikein pikkunen sivelin. Ja tätä laitetaan ihan tohon niin kuin ripsirajaan. Et sitä ei tulisi niin kuin ihan hirveästi, vaan että se olisi just tässä ripsirajassa. Sen päälle ruvetaan sitten laittaa violettia. Nyt taidetaan ottaa toi violetti täältä Nyxin Ultimate Shadow paletista. Eli tää on tää, missä on tosi paljon näitä eri sävyjä. Ja otetaan täältä tommoista vaalean violettia. Ja laitetaan sitä tohon vähän niinku liikkuvalle luomelle ja tohon vihreän rajaan. Sitten otetaan pinkkiä. Ja se otetaan sitten taas tosta Sleekin paletista. Eli täällä on tommonen vähän vaaleampi. Tässä on kahta eri pinkkiä, mutta tää on vähän semmonen vaaleampi, niin otetaan sitä vaaleampaa.
ja tehdään sillä sitten me ulkonurkkaan vähän häivytystä. Tuo sitä vähän tuohon luomivakoon ja vähän pidemmät taas nyt tavallaan se meidän häivytyssävy. Eli tämän saa nostaa tuonne aika ylöskin. Sitten otan tästä Celiikin paletista tätä violettia, mikä on vähän tummempi kuin toi. Sormi tuli. Vähän tummempi kuin toi, mikä on tuossa Nyxin paletissa. Niin otetaan sitä nyt sitten tästä vielä. Tää on vähän tämmönen kirkkaampi. Ja tehdään tällä sitten tähän niinku vähän tämmöstä varjostusta. Siellä on nyt värejä. Otan taas tän ihan pikku siveltimen, millä sitä vihreätä otettiin. Ja otan taas vähän sitä vihreätä ja laitetaan sitä tänne silmän sisänurkkaan. Ja nyt otan sitten tän applikaattorin ja otetaan täältä tätä violettia ja laitetaan sitä sitten tänne ulkonurkkaan ja tuodaan se tuohon vihreäseen asti. Meikki kaipaisi vähän sinistä, eikö niin? Otetaan vielä sinistäkin. Täällä on tosissaan tässä Sleekin paletissa tämmönen kirkkaan sininen, niin nappastaanpa sitä vielä vähän sen ja laitetaan sitä tänne sisänurkkaan. Nyt voidaan sitten häivytellä vähän sen tota pinkkiä lisää. Ja nyt otan sitten ihan tästä Too Facedin The Power of Makeup, The Power of Makeup paletista. Täältä tämmöstä aivi, mikä on todella vaalea ihan sävyinen, niin sillä saa sitten häivyteltyä täältä tätä rajaa vähän nätimmäksi. No joo, tehdään nyt ne rajaukset tähän väliin. Eli teen ensin inlinerin, eli tightlinin, ihan tällä Artekon tämmönen liner. Soft eyeliner waterproof tämmöisellä kynällä. Sitten tehdään rajaukset silmään, eli käytän tätä ihan nestemäistä Sunshine Liquid Lineria ja tää on ollut ihan mun suosikki tosi pitkään jo. Sitten voidaan siirtyä kulmiin. Eli olen käyttänyt kulmiin Lumeiden kulmakynää 2, joka tosissaan on tällä hetkellä tämmöinen pieni pätkä enää. Kohta joudutaan ostamaan uusi. Tää on tuolta. Sitten on kulmatkin siellä jo paikallaan. Sitten päästään sitten tähän niinku kasvoihin. Ripsivärillä ja laitan sitten ihan viimeisenä ja irtoripset. Mutta nyt niinku käydään sitten ton meikkipohjan kimppuun. Ja ihan ensimmäisenä mulla on tässä L'Orealin Infallible Anti-Redness Primer. Eli tää on tällainen niin punaisuutta neutraloiva primeri. Ja tää on tämmöstä jännän, ihan tosi vihreätä. Mutta tätä on tarkoitus laittaa mulla tuohon poskiin. Kun jonkun verran posket punottaa, niin sit tällä saa aika hyvin neutraloitua sit sen punaisuuden. Tämähän sit samalla myös tasoittaa ihoa. Et sit toi meikki voidekin vähän paremmin asettua. Mulla on jonkun verran vielä huokosissa aika semmoista, tai että ne on aika suuret vielä ton aknen jäljiltä. Niin sit tällä saa myös niitä huokosia aika hyvin sitten piilotettua. Meikkivoiteena mulla on LA Girlin Pro Coverage HD High Definition Longwear Illuminating Foundation. Eli tää meikkivoide. Ja tää on vielä aavistuksen liian tummaa, koska on nyt ihan todella kalpea tänä talvena. Niin mulla on sitten tässä The Body Shopin tämmösiä niin kuin vaalentavia tippoja, joita sekoitan sitten tähän meikkivoiteeseen, että saan siitä semmonen paremman sävyisen. Nää on Lightening Shade Adjusting Drops nimeltään. Ja näitä laitan tänne tämmösen yhden töpsäyksen ja sitten sekoitan nää keskenään. Tää sivelin on ihan valtavan hyvä, jos on nimenomaan niin kuin isot ihohuokoset, koska tää niin kuin pääsee tosi hyvin sinne huokosiin ja sit se saa sen ihon näyttämään niin, kuin niin paljon tasaisemmalta. Silmien alle kaipaan ehkä vielä vähän jotain lisäpeittoa,
Ja sitä varten mulla pitäisi löytyä täältä peiteaine. Mäkin ProLong Wear Concealer. Ja ihan aavistuksen sekoitan tätä vielä tuohon meikkivoiteeseen, koska tääkin on aika nyt niinku erisävyinen. Niin ei sitten ihan hirveästi pomppaa sieltä. Eli mulla on nyt molempia tuossa kädessä vähäsen. Ja sitten sekoittelen nää vielä keskenään tästä. Ja sen jälkeen ihan sormella töpsyttelen sitten tonne silmän alle. Sittenpä laitetaan puuteri. Sillä saadaan sitten kiinnitettyä toi meikkivoide ja tehtyä siitä pohjasta semmoinen kiva, että sinne saadaan sitten laitettua poskipunaa ja vähän varmaan laitetaan vähän reilummin vähän väriä tonne poskillekin, koska mulla on vähän suunnitelma, että laitettaisiin semmosia pienrohosia vähän tohon meikin kaveriksi tonne kasvoille. Poskipunaksi laitetaan tästä Soevan Pink Spectrum poskipunapaletista tätä kaikista pinkeintä sävyä tuosta. Ja sitä laitan ihan tonne poskipäille ja nostan sitä vähän tänne ylös. Myöskin vähän tonne ylös. Sitten otetaan highlighteri, koska ei voi tietenkään ilman highlighteria tätäkään meikkiä tehdä. Ja highlighterina mulla on Mäkin Soft and Gentle. Tää on semmonen niin kun highlighteri, mikä näkyy tosi kivasti. Olematta kuitenkaan semmonen ihan törkeä. Ja laitan sitä nimenomaan vähän tuohon niin kuin poskipunan päälle. Että se tekee siihen poskipunaan sitä semmoista hehkuun. Varjostuksia vähän sen voitaisiin pikkusen muotoilla. Kasvoja otan tästä Too Facedin paletista Chocolate Soleil. Ja mietin just, että mun pitäisi oikeasti ostaa toi Chocolate Soleil niin kuin irtonappina, koska käytän sitä tosi paljon. Ja se on semmonen niinku, mistä itse tykkään, että se on tommonen vähän lämpimän sävyinen, mut kuitenkaan ei semmonen niinku ihan oranssi. Niin sillä saa sitten mukavasti tehtyä vähän varjostusta sitten tonne. Käytän yleensä ripsiä useamman kerran ja mulla nyt teki tässä tämmöset, mitkä on jo aikaisemmin käyttänyt. Nää on oletettavasti Ardellin vispiissit. En oo varma, onks nää vispiissit vai demivispiissit. Mut anyway, tämmöset aika niin kuin nuo luonnollisen näköiset, mitkä antaa kuitenkin tosi paljon tuuheutta. Ja oon sit leikannut nää niin kuin sopivan kokoisessa, kun oon aikaisemminkin näitä käyttänyt. Niin se on aina hyvä tavallaan, että ne on jo valmiiksi, niin sanotusti käyttövalmiiksi leikattu. Ja otan sitten duoliimaa ja laitan sillä sitten noi ripset. Eli tää Ardellin duoliima on erittäin hyvä ja pitävä ripsiliima, millä kyllä niin kuin pysyy ripset tosi kauan. Ja mun kanavaltahan löytyy myös tutoriaali irtoripsien kiinnitykseen. Että jos niinku kiinnostaa, niin kannattaa ehdottomasti käydä senkin katsomassa sitten siellä. Noin, nyt on irtoripset laitettu. Annetaan niiden hetken aikaa kuivua. Laitetaan sillä aikaa vähän huuliin jotain. Ajattelin, että kun tää on tää meikki nyt vähän tämmöinen teatraalisempi, tää ei oo mikään ihan semmonen perusmeikki, niin tehdään vähän sellaiset niinku pienemmät sellaiset suppuhuulet, mitkä ei olisi ehkä ihan leveet, mitkä mulla normaalisti huulet on. Eli vähän sen pienennetään niitä tuosta. Ja siihenhän ne käytetään tietysti sitten peiteainetta. Huulipunana tässä on Mäkin Cremenshin Pink Pearl Pop. Elikkä tää on tällainen ihana pinkki. Ja ajattelen, että tää sopii tosi hyvin tähän meikkiin. Laitan ensin yksin tällaista lip primer. Tämmöstä huulten pohjustajaa tonne huulille. Mullahan on huulet tällä hetkellä todella huonossa kunnossa edelleenkin ton aknekuurin takia. Mut jos tää nyt vähän sen niinku auttais tossa hommassa. Laitan ensin Nyxin Suede Matte Lip Liner, tällaista pinkkiä rajauskynää tänne. Ja ihan aavistuksen täältä reunasta pienennän huulia. Ja sen jälkeen laitetaan sitten tää Mäkin huulipuna, mikä on ihana pinkki. Sitten otan vähän peiteainetta ja peitetään sillä sitten noita omia huulia vähän tuolta reunalta. Sitten olisi vuorossa ne perhoset, mitä tuossa aikaisemmin puhuin. Eli mulla on tässä Paper Selfin eyelashes. Nää on Deer and Butterfly, eli näissä on peura ja sitten tommonen perhonen
Ja ajattelin, että leikkaa näistä noit perhosia tonne silmän ulkonurkkaan. Ja sitten katsotaan, jos laittaisin vielä ihan tuohon niinku ripsien päälle vielä yhden pätkän. Ja kiinnitän ton pätkän tota ripseä tonne ihan tällä duoliimalla samalla tavalla kuin noin koripsetkin. Noin, se on siellä. Ja sitten leikataan pari noita perhosia vielä sitten tonne niinku. Kamerasta loppu akku, joten teiltä nyt jäi näkemättä toi ripsivärin levitys. Eli siis laitoin vaan ripsiväriä ihan tavallista L'Orealin Paradise Ecstatic ripsiväriä tonne ylös ja sitten tonne alas, että saan kiinnitettyä ne omat ripset noihin irtoripsiin. Eli mitään isompaa, että nyt tässä onneksi menettäneet. Mut nyt sitten laitetaan vielä hiukset, niin sittenhän me ollaan valmiita, joten palataan ihan pian asiaan. Tässä on nyt sitten lopputulos. Tällainen kiva, ihana pirtsakka kevätmeikki. Ja tutoriaali näihin ihaniin kihariin löytyy sieltä mun kanavalta, joten kannattaa ehdottomasti mennä katsomaan, miten tällainen ihana kiharapehko syntyy. Nähdään taas sitten seuraavalla videolla. Moi moi!